Aja on noppe palvelu täällä. Soitinlaite ettei pehuttu Turusella täällä. Epäkaupallista mainontaa. Ihan on tämä yksi suuntaista. Minä muistan, kun minä olen täällä käynyt näitä fermeitä vuosien mittaan huolettomassa, niin sanoin, että jos on hirveä kiire aina, niin laitetaan pikatillauksessa menemään. Että sano, että oli eilen keikalla ja tänään tuossa mä keikalla, niin eilen illalla vein tuossa, mitte tuo oli, 3 aikaa ja nyt tuli 8:30 aikaa aamulla soittaa, että EQ on kunnossa. Eikä sinä voiko hattua nostaa, että hyvää palvelua. Kiitoksia vuoro. Studio täällä. Missähän täällä on? Tuolla on Yleisradio. Radiohaastattelu ollaan menossa. Tänne. Jaha. Ja perillä ollaan. Prism. Kyllähän tämä on, se on oikeastaan sanota lähikauppa. Vaikka lähikauppa on tuossa ihan melkein ihan oikeastaan kiveheiton piässä, mutta kyllähän tämä Prisma on hyväksi havaittu. Halapa ja hyvä kauppa. Eikä tosta, että pyyhkässä tulemaan tuosta potkulaualla, niin se ei kun reilu 10 minuuttia, niin on siellä oveta ovelle. On tosi joutuisa tuo potkulauta. Joo. Tänään käytiin tuossa Yleisradio-haastattelussa. Tuossa huomenna on tämmönen majataloilta tuolla Tuomiokirkolla, jossa minä olen siinä työryhmässä vähän tälle muusikkona mukana, niin käytiin tuossa Yleisradiolla haastattelussa tuossa aiemmin. Se tullaan just näitä aikoja itse asiassa ulos, että minä kuuntelin sen sitten mitten ne on ne oikein ne arkistot tai mikä liekkä, niin pitää sieltä kuunnella sitten, että mitenkä se meni. Ihan hyvin meni. Oltiin Jaakko, minä ja Riitta tällä kertaa siellä mukana. Sitten kävin tuossa soittamassa torille ja sitten oli yksi kuopiolainen trupaturikollega, Oravasen Henna, niin katsotaanpas tuossa, että mitten se tuo Henna ajatuksia tuosta katusoitosta. Milloinkaan en anna karata enää.
Hyvää Henna. Kiitos. Täälläpä onkin tuttu trupaturikollega Henna Oravainen. Moikka, moi. Mistä oot Henna innostunut katusoittamaan, musisoimaan? Mistä on tullut idea? Hyvä kysymys. Ehkä se oli se, että kun aloin tekemään lauluja, niin saman tien oli ajatus, että mä haluan näitä tuoda ihmisille kuultavaksi. Ja sen takia sitten lähin oikeastaan suorilta istumilta kotisohvalta sitten tänne torille 3 vuotta sitten. Ja mikäpä sen parempi kesäisessä torilla soitella. Kyllä, ja eikö ole minä olen nähnyt, että on hirmu hyvä semmoinen solidaarinen meillä katusoittajilla täällä, että kaikki otetaan hyvin vastaan ja kaikki on tervetulleita tälle. Kyllä, nimenomaan semmoinen. Joo, minä sain semmoisen vastaanoton kesällä, vaikka silloin kesänä 3 vuotta sitten, kun tulin. Ja haluan ehdottomasti tätä hyvää ilmapiiriä pitää yllä, että tosiaan musiikkia. Musiikki kuuluu kyllä suomalaiseen kesään ja näin ollen. Rohkeasti vaan. Ja mitä sanoisit semmoisille, joka niin miettii, että lähtisinkö katusoittamaan, että minkälaiset terveiset olisit sulla? Mä sanoisin, että ehdottomasti kannattaa. Samaa ihmisten siis vastaanotto on aivan ihan tosi mahtavaa ja se, miten se vuorovaikutus ihmisten elävän katsojan kanssa, niin se on ihan eri luokkaa kuin se, että jos niitä soittelee siellä yksin kotona. Kyllä. Maailmassa on niin paljon hyviä kappaleita, niin oma tehtyjä kuin sitten taas tuota lainakappaleita, ja se kaikki on niin kuin katusoittoa ihan. Juuri näin. Hei Henna, hyvää kesää ja kiitos. Ei muuta kuin musiisointia, hyvää. Kiitos Jone. Jeps, morjes. Vatsi vaatta. Purkkohan sitä pitää ostaa. Sallittu hyvää, kun ei ole sokeria. Missäs täällä on? Täällä on kaikki melkein. Minä kun en korttia käytä. Käytän kättästä rahaa. Korttikassa. Ei. Missäs täällä on? Tavallinen kassa. Kaikki männö vähän. Nykyy vaan kortille ja mitteen nämä puhelin. Tuolla on yksi kassa. Aatelkien nyt. Yksi. Ei kun onko täällä kaksi? On. Kaksi kassaa vaan kätteiselle. Tämmöstä. Yrittävät ajoa niin kuin kaikki ihmiset tuonne korttia lähimaksamissa ja mitä nuo kaiken maailman on. Että kyllä minä käytän kätteistä. Niin pitkään, kun sitä Suomella saa maksaa. Tai jos ei kaupassa saa maksaa, niin sitten vähän kauppoa. Katsotaan. Mitenkä kauan tässä saa käteisellä operoja. Tuosta tullut kaupassa on luettua nuo oikeastaan tärkeimmät tämmöiset keltaisen lehdistön jutut oikeastaan. Nämä ne riittää mulle aina. Hyvä tässä ootellessa aina noita silmällä, että miten sitä oikein on tapahtunut. Tärkeimmät uutiset tuosta Suomessa. Joo, siitäpä se vähän pientä täävennystä tähän jääkuoppiin. Huomenna on niin sitten tuo majataloilta. Siellä menee siellä soitan kanssa siellä ruokalla ulkona. Tänne kuuli, että siellä soita. Ei muuta kuin. Sielläpä sitten. Siellä sitten soitetaan. Tällä kertoo tämmönen
lyhyt päivitys tässä viikonlopun alla. Nähdäänpä tuossa. Nähdään kun nähdään. Morjes.